Se on katsastuspäivä. Hymerin katsastus. Ei muuta kuin mennään. Oli pakko pysähtyä tien varteen. Sammutetaan sitä. Pistetään sitä rammarikin. Oli pakko pysähtyä tässä. On ehkä joku 5 kilsaa ajanut tuolta kotoa ja pitää käydä tankkaamassa tossa noin, niin mulla tuli mieleen, että kun mulla on se 1 000 000 avainta, että onks mulla tähän diesel-tankkiin se oikea avain mukana, kun mulla on 1 avainnippu jätin, se on siellä kotona. Voi olla, että joutuu. Eihän tää tänne mene. Ei helvetti. Itto kun näitä on, se 1 000 000 avainta tuli mukana. Enkä mä oon vielä käynyt läpi, että mikä on mihinkin. No ei toi muutamat avaimet mulla on mukana tässä. Siis tässä on hirveä nippu jo nyt mulla täällä näitä avaimia. Meneekö toi? Jes meni. Jes. Huhhuh. Siis tähän on. Tässä avainnipus on 4 avainta, joista 2 on virtalukon avainta ja 2 on jotain muuta avainta. No 1 oli noista nyt se bensatankin avain. Sitten täällä on 1 tällainen joku avain. Sitten tässä on vielä 1 virtalukon avain ja joku tollain avain. Toi on vissiin noihin sivuluukkuihin. No missäs mun virta-avain nyt on se, mikä mulla äsken oli? Ei helvetti näitten kanssa. Tää se vissiin oli. No niin, ei muuta kuin takaisin auto käyntiin ja menoks. No onneksi tuli tässä vaiheessa selville ja mä olen siis muutamaa tuntia etuajoissakin tässä näin, et ei tässä nyt silleen ajan suhteen hätää olisi ollut, mutta on sen verran paskaskunnossa oleva hiekkatiekin, että ei tätä nyt mielellään tällä rotiskolla ajeli sees taas. No, hyvä, että löytyi. Nyt pääsee huoltoasemalle. Oi tätä elämää. On tää. Alkaa toi dementia painaa. Ei vitsi, lehet tippuu jo. Ensimmäisiä lehtiä tippuu koivuista. Ja ensimmäisiä oransseja lehtiä näkyy koivuissa. Se on, aina kun näkee ne ensimmäiset keltaiset lehdet, niin tietää, että siitä ei mene kauaakaan, kun ne on kaikki keltaisena ja syksy tulee. On täällä aika viileet aamut, jo on sellaista 9 astetta, 7 astetta aamulla, että ihan saa värjötellä ihan. Meteli on kuten ehkä, en tiedä miten mikrofoni nappaa näitä ääniä, mutta hiekkat, noin rengaskotelon äänet on aika kovat, niinku, että kivet hakkaa tonne rengaskoteloihin, niin yllättävän kovaa ääntä. Niissähän nyt ei ollut sohvissa mitään pehmusteita, että ne pehmusteethan sitten vähän vaimentaa ääntä kyllä, mutta äänimaailma on eksoottinen, mutta tällaista tää on näitten klassikkoautojen kanssa. Oi perkele näitä kuoppia, perkele, kun ei meinaa tiellä pysy. Nyt päästään ensimmäistä kertaa asfalttitielle. Vähän minua toi rahiseva vetoääni häiritsee. En tiedä kuuluuko. Sellainen peltinen ääni. En tiedä, hyvin menee kuitenkin. Hyvin menee tasaisesti. Ei mitään.
Ei mun vanha hymeri kyllä tällaista ääntä pitänyt vaihelaatikosta tai tossa vedossa vetopäällä tollasta rahinaa. Ei kuitenkaan kuulu niinku, ei se vaihteiston rattaista, se ei oo sellaista ulinaa niinku. Ulinaa ei kuulu. Mut tollain rahiseva. En tiedä. No ajetaan Via tulos. Aina peltorit päässä. Eihän tää saatana kuulo lähtee. Mä en kuule enää 60-vuotiaana mitään. Jos mä tällä jatkan ajelua. Niinku, mulla on 82 kepsin mukaan vauhtia ja jumalauta tää huutaa ku huhhuh. Oi oi oi. Kun tuolla tulee takan moottoripyöräilijä ja mulla on tuo aurinkopaneeli tuolla katolla, onhan se liimattu, mutta kyllä mä sen verran vainoharhainen on, että sieltä kun se napsataan irti se aurinkopaneeli, niin se lentää ton moottoripyöräilijän päähän ja se lentää kypäräpäineen luineen tonne Joutsan pelloille ja siitä tulee sitten syyte ja linnatuomio. On tää hienoa hommaa. Oli pakko pysähtyä tähän huoltsikalle. Mikäs tää nyt on? Joutsan Teboil. Käytän tossa Joutsan Dekralla katsastuksessa, niin tästä on muutama kilometri vielä sinne. Se on yksityinen. Mä en tiedä, onko se vielä nykyään yksityinen, mutta no ainakin se oli yksityinen. Kai se vissiin vielä. Ei se ainakaan kuulu mihinkään A-katsastukseen eikä K1-katsastuksiin eikä mikään näin tämmöisiä. Sanotaan nyt, että se on yksityinen katsastusasema, niin mä suosin ainoastaan noita yksityisiä pieniä katsastusasemia syystä, että ne on huomattavasti rennompia asenteeltaan. Mä en tiedä mikä siinä on, että no A1-katsastus ja A-katsastus ja K1-katsastus, että Q-katsastukset ja muut, niin mikä niissä on, että ne löytää ne kaikista mulkuimmat katsastusmiehet. Maksaako se niille niin vähän palkkaa, että ne on niin kyrpiä kaikki vai mikä siinä on? En tiedä. Mutta sitten yksityisillä konttoreilla, niin ne on ihan mukavia rentoja sälleen. Sen huomaa jo puhelimessa. Suosittelen teillekin yksityisiä katsastuskonttoreita ja muutenkin, niin onhan se parempi kannattaa yksityisiä konttoreita kuin tollasia isoja lafkoja. Kokeilkaapa joskus. Joo. Tää Fiatin kun sammuttaa, niin mulla on vieläkin joten se on luissa ja ytimissä, että aina vähän aikaa antaa jäähtyä turbon ennen kuin sammuttaa. Eihän tässä ole turboa. Joo, kyllä mä sen 87 sain vauhtia. Kyyti oli hurjaa, kyllä oli hurjaa. 87 kilometriä tunnissa ja korvat soi, tinnitys on korvissa. Jos mun pitäisi nyt antaa arvosanat tälle autolle niin kuin eri osioista, missä kunnossa mikäkin on ja minkälainen tää niin kuin on arvosanoiltaan 1–5. No sisustahan on tietysti 5/5, mutta ajettavuus, mä en nyt vertaa mihinkään uusia autoita tai ajettavuutta, mä otan huomioon, että tää on 92 Fiatti. Vertaan ehkä siihen mun vanhaan Hymeriin, joka oli ajettavuudeltaan erinomainen. Siinä ei ollut ajettavuudestaan kyllä niin kuin mitään sanottavaa. Melkein sanoisin, että no ei nyt varmaan ihan 5/5, mutta kyllä se niin kuin 4/5 oli. Siinä oli ohjaustehosti ja se oli hyvä ajaa. Se oli integroitu, niin se oli iso tilava ohjaamo ja näin. Ei tässäkään ohjaamossa nyt sinänsä mitään vikaa, mutta siinä oli kiva se, kun se ohjaamo oli yhtä leveä kuin auto. Tässähän tää ohjaamo on huomattavasti kapeampi ja sitten tuossa tulee noin sivulevikkeet. Ja sitten myöskin tuo Alkovin koppi on tuolla noin niin kuin leveänä
edessä ja leveänä, niin ne pitää aina muistaa ottaa huomioon, kun joku katoksiin tai tällaisia puitten alta ajelee ja muuta. Se siinä integroidus oli hyvä, että se oli se auton leveys, mikä ohjaamokin oli, niin se oli helppo ottaa huomioon se leveys. Ajettavuuden mä annan tälle, täytyy sanoa, että kun tässä ei ohjaustehostintakaan, niin 2,5/5. Eli ihan mennään siellä 50-50 osiolla. Mutta sit taas silleen, että kyllä se tuolla, niinku, kyllä tää ihan hyvin menee. Ei hae, ei ui, ei ole mikään rapalanvaappu ajettavuudeltaan. Et sit kun tullaan tänne kaupunkinopeuksiin, niin sit tulee se ohjaustehostimen puute vähän niin kuin silleen, että pitää ottaa se toinen käsi rattiin kanssa. Ihan ok ajettavuus, ei nyt silleen sano, että maantieajettavuus on ihan jees. Ihan jees. Ja penkithän, nämä käsinojalliset penkit, niin nehän parantaa sitä huomattavasti. Moottori. Kyllä mä moottorille annan niinku 4,5/5. Että ihan jees. Ei mitään moottorissa ole mitään moitittavaa. Mut sitten mennään vaihelaatikkoon, niin kyllä kytkinhän tässä on aivan loppu. Se on aivan loppu. Se ei vielä luista, mutta ei se kyllä kaukana ole. Ottaa tosi ylhäältä ja sitten se vähän ykkösen kun lähtee liikenteeseen, vähän hyppyyttää. Tyrryyttää vähän sen se kytkin. Se luetaan se kytkin siihen vaihdelaatikkoon. Ja sitten tosiaan se rahina. Se on kyllä se rahina, niin se on ehkä johtuu siitä kuluneesta kytkimestä. Ehkä joku painelaakeri rahisee siellä peltiä vasten. Mutta mä en ymmärrä, kun se on... Kytkimen painaminen ei vaikuta siihen rahinaan. Se tulee vaan veto päällä. Sellainen, en tiedä, että onkohan toi vaihelaatikko. Et vaihelaatikolle mä annan 2/5. Et se toimii, ei rasahtele mitkään. Ei kertaakaan rasahdellut mitkään. Ja niin kuin synkrot ja niin kuin vaihteet pysyy silmässä. Ja siinä mielessä se niin kuin toimii hyvin, mutta äänet on vähän huolestuttavat, se rahina. Moottori 4,5/5 ja vaihelaatikko 2/5 kytkimen takia ja sen rahinan takia. Sisusta 5/5, ulkoinen hapitus 6/5. Pakko laittaa nyt nämä avaimet silleen, että on vain yhdet avaimet ja niissä on sitten vain tarvittavat avaimet. 3 avainnippua tässä näin, niin vähän meinaa mennä pää sekaisin. Polttoainetankin korkki on oma avain, oviin on oma avain, virtalukkoon on oma avain sekä näihin sivuluukkuihin on oma avain. Tällä 5 avainta tarvii olla tän auton hallintaan. Yksikin riittäisi. Mullahan on se uusi virtalukko. Sitähän mä en ole muuten vielä asentanutkaan. Sitten uutta virtalukkoa. Tuossa virtalukossa ei ole varsinaisesti mitään vikaa, mutta vanhassa Hymerissä sytty virtalukon pohja tulee. Meni oikkariin. Olin Pohjois-Espanjassa silloin. Hirveä savu tuli autoon. Se oli näin lähellä, ettei se palannut koko roska. Nois on vähän ongelmia nois Fiatin virtalukon pohjissa, että suosittelen vaihtamaan ennakoivaa huoltotoimenpidettä. Että itekin pitäis kyllä vaihtaa. En tiedä, iskeekö laiskuus tässä kohtaa, että jaksaako vaihtaa. Niin paljon kaikkea ollut ja vielä on jonkun verran hommaa. Joo, sellaista se on. Remontti alkoi varhain keväällä. Kesäkuukaudet ovat vierähtäneet tiiviisti projektin parissa. 6 neliön kodin rakentamisessa on riittänyt yllättävän paljon tekemistä. Mitä sä oikein hommailet? Kuvaan somevideoita. Mä kattelen tässä Aino Huilajan uutta Van Life-sarjaa tuli viime yönä julki. Mä katoin jo yöllä 3 jaksoin kattoa ja oottelen tässä katsastusaikaa ja kattelen nämä loputkin jaksot tässä yhteen pötköön. Tässä on sen verran aikaa vielä. Että Areenasta näkyy Aino Huilajan Van Life. Olisiko se nyt 3. kausi? Viime yönä tuli julki.
katsastusaseman nurkilla. Katsastusasema näkyy tossa muutaman 500 metrin päässä. Tässä on tällainen vanha ravirata, pieni ravirata ja tulin tähän odottelemaan, että tässä on vielä tunti aikaa. Mutta tossa kun on ajellut nyt, tällä on tullut tripin mukaan 50 kilsaa tänään. Plus sitten ne hiekkatiellä ajetut koeajot. Niin kyllä tää nyt ihan hyvin toimii noin niin kuin muuten, mutta kyllä mä nyt sanon, että siinä mielessä nyt huonoja uutisia, että mä alan kallistua kyllä siihen, että tasauspyörästö on vähän entinen tässä. Eli vaihdelaatikon sisällä tasauspyörästö. Vetarit ei pidä ääntä. Mä tossa kaupan pihassa ajeli ympyrää ja mä sitä rahinaa oon tässä yrittänyt analysoida. Mä olen tullut siihen päätökseen, että se on tasauspyörästö kulunut. Sieltä kun mä vaihoin ne öljyt, mitä oli vähän öljyä tuolla. Siellä oli melkein puolet liian vähän öljyä lootassa entisen omistajan toimesta. Ja en tiedä, onko ne valunut jonkun Stefan kautta pihalle vai mitä, mutta vähän oli öljyä, liian vähän öljyä, aivan liian vähän. Erittäin huono juttu näihin Fiatin lootiin, niin kuin tiedetään, muutenkin heikkoja laatikoita. Niin sitten vielä puolet liian vähän öljyä, niin ei hyvä. Niin mä kun vaihoin öljyt, niin sieltä tuli metallihippua pihalle. Ja nyt mun on vaihettava vielä kertaalleen öljyt puhtaaseen astiaan, jotta nytten mä ajan tästä vielä Kouvolaan, sinne tulee melkein 200 kilsaa. Kyllä tänään tulee varmaan ajoa joku 500 kilsaa, vähän 400-500 kilsaa tälle, 400. Että luotaöljyt on kiertänyt hyvin ja jos siellä on jotain metallihippua irtoamassa ja irtoaa, niin ne on siellä öljyn seassa nyt sitten ja nyt kun mä tänään vielä vaihan ne öljyt uuteen ämpäriin, kaadan, ostan tosta jonkun tollasen vadin, valkoisen muovin vadin Tokmanilta varmaan saa halvalla, niin kaadan ne sinne, ja että mä näen ihan kunnon minkälaista se öljy on. Ja valkoinen vati, niin näkee sen öljyn värin ja näin kaikkea, että nyt toivotaan vielä hyviä aurinkoisia kelejä syyskuun ajan. Nimittäin mä alan nyt joka tapauksessa etsimään vaihdelaatikkoa tähän. Jos löytyisi joku hyväkuntoinen vaihdelaatikko. Siinä saisi sitten samalla sen erittäin paskan kytkimen, mikä tässä on, niin vaihettuu ja sinne Stefan. Sitten samassa konkurssissa menisi nekin sitten. Sitten olisi hyvä. Tää on nyt vähän tällainen höyryveturi, että rahina on vähän semmoinen, että vois olla, että se kestäisi Espanjan reissun, Italian reissun, mihin me nyt mennäänkään, ei olla päätetty. Yhden talven voisi kestää, mutta jos ei kestäkään, niin tien päällä vaihelaatikon löytäminen on hankalaa, joissain paikoissa jopa mahdotonta. Mitä se laatikko siellä tien päällä just sinä päivänä sitten maksaa ja mitä sitten, missä maassa ollaan, että mitä sen vaihdelaatikon vaihto maksaa siihen päälle, niin siinä mielessä ajateltuna kaikista paras vaihtoehto on se, että mä yritän nyt vielä etsiä tässä, jos löytyisi halvalla hyvä vaihelaatikko, niin sen ehtisi vielä vaihtaa. Työtähän se teettää, mutta se on nyt parempi tehdä täällä. Se on pienempi paha tehdä se täällä nyt. Et jos jollain on hyvä, varmasti hyvä laatikko tiedossa, niin kommentoi alle. Se olisi nyt aika tärkeä homma. Aika kiirekin on asialla. Mutta mä nyt mielellään sen tekisin. Ennen lähtöä vielä. Kyllä niin kuin vastustelee. Tää vanlife-homma, koko karavaanari-homma nyt niin kuin ei johdu autoista. Tai no autoista se nimenomaan johtuu, mutta
että olkoon se nyt mikä auto tahansa, niin tuntuu, että kaikki vaan vastustaa, että onko tämä nyt joku Jumalan tahto, että meikäläisen aika on mennyt ohi. Ei vaan päästä tien päälle. Kyllä me päästään, ei se nyt ole siitä, mutta kyllä vastustaa. Mutta mä lähden nyt tonne konttorille, niin katsotaan miten käy. Nyt on tänään 300 kilometriä ajettu. Aivan upea auringonlasku meillä täällä. Aivan mahtavaa. Hymeri on tuolla taustalla. Pysähyin tähän tien varteen. Tässä on tällainen kiva järvipaikka ja täytyy ottaa nyt tässä kohtaa pikkusen sanoja takaisin sen vaihdelaatikon osalta, nimittäin. Se oli taas spedepasanen. Nyt mä oon ajanut ton 300 kilsaa ja muutama on nyt kuunnellut rahinaa ja kyllä nyt se ei taida olla kuitenkaan tasauspyörästö eikä välttämättä vaihdelaatikkokaan, vaan se on todennäköisesti nyt vaan kytkin asetelma. Tai kytkin levy, painelaakeri tai kytkin asetelma kokonaisuudessaan. Joku siellä rahisee. Sitä, että miksi se kuuluu vaan veto päällä, niin en osaa selittää, enkä mä nyt osaa sen paremmin selittää muutenkaan, että mistä se varsinaisesti se ääni tulee, mutta se on niin kuiva, rahiseva, peltinen ääni, että se ei voi olla tasauspyörästö eikä oikein vaihelaatikkokaan. Se ulisis ja se ääni olisi paljon niin kuin voimakkaampi ja semmoinen. Toi on sellainen helmeilevä, helisevän, rahiseva sellainen peltinen ja kuiva peltinen ääni. Jos nyt ymmärrätte, mitä tarkoitan, mutta ymmärrätte tai ette, mutta se ei voi olla mun mielestä tasauspyörästö eikä vaihelaatikkokaan. Että sen verran nyt korjaan aiempaa järkytystäni, että se on se kytkin. Ja nyt on tuossa isolla tiellä ajanut 200 kilometriä ees taas, niin se on ihan hyvä ajaa. Nyt alkaa se äänimaailmaankin pikkuhiljaa tottua, että se ei niin kuin tunnu enää niin järkyttävältä meteliltä, että ihan ok. Alkaa muistumaan vanhat hyvät ajat mieleen. Vanhat hyvät ajat ja huonot ajettavuudet ja näin. Samalla tavalla käy selkää, kuin vanhallakin hymerillä tonne ristiselkää. Mutta joka tapauksessa nytten on moottoriöljyt kuumat ja lootaöljyt kuumat. Mä ajan tästä kotia 10 kilsaa vielä ja mä otan moottoriöljyt pihalle ja lootaöljyt pihalle. Mulla on uudet lootaöljyt. Nyt on toi Komman SX75V90 GL4 mineraali ilman EP-lisäaineita. Niin laitetaan ne sinne ja sitten moottoriöljy pysyy samana Mobilin Delvakki MX 15V40 mineraaliöljy. Uusi suodatin sinne ja uudet öljyt. Tuossa on nyt se 300 kilsaa ajettu noilla öljyillä. Ne oli niin kuin nuo ensimmäiset öljyt, mitkä mä laitoin ja filterin, niin ne oli tarkoituskin olla sellainen niin kuin huuhteluöljyt siellä. Niin ne on nyt hyvin pyörinyt siellä, ne on hyvä ottaa nyt pihalle ja laittaa sitten ne varsinaiset ajoöljyt sinne niin. Ja vähän samalla periaatteella mennään tuon vaihteistoöljynkin kanssa, että siellä on nyt pyörinyt noin niin sanotut huuhteluöljyt ja mä otan ne tohon, mulla on valkoinen vati ostettu nyt ja mä otan sinne ja mä katson mitä herkkuja siellä öljyn sekaan tulee, mutta en mä nyt tiedä.
pikkusenhan siellä oli sitä metallihilettä kyllä ja tollasta. Jotain pieniä palasiakin taisi olla, mutta toivotaan, että ne on jotain vanhoja juttuja, ei muistella vanhoja, uudet öljyt sinne sisään ja näin poispäin. Niin ja tosiaan, mähän en ole sanonut vielä, mutta Hymeri meni ensimmäisellä katsastuksesta läpi. Merkintöjä tuli vain peruutusvalo ei toiminut. Mä en tiedä mikä hemmetti siinä peruutusvalossa on, kun eilen myös se korjattiin, se ei oikein eilen pelittänyt ja korjattiin ja saatiin se sitten toimimaan ja sulake sieltä oli palannut ja mä huomasin, että ei vilkutkaan toiminut, se on saman sulakkeen alla ja vaihdettiin sulake ja kaikki toimi. No nyt sitten vilkut toimii kyllä ja näin, mutta peruutusvalo nyt ei enää pala. En ole kattonut, se on varmaan vaan polttimo, mutta näin. Ja sitten myöskin niin just katsastus oli päättynyt ja katsuri kysyi, että pakitatko itse hallista pois. Mä sanoin, että voin mä pakittaa. Menin istumaan, katon näin siinä eessä olevasta peilistä, hallin peilistä, että hei toinen etuvalo on palannut, että ei pala kuin parkki toiseen puolelle. Katsurikin sanoi, että no katsastuksen aikana se palo, niin se riittää. No se onkin hyvä. En tiedä mikä noita valoi polttelee, mutta on mulla uusia polttimoita, ei siinä mitään. Päästöt oli hyvät, oikein kehu, että onpas hyvät päästöt, vaikka se nyt pikkusen pölläyttääkin. Ja kylki on mustana tosta jo nyt, mutta se on voimasavu, se kuuluu asiaan. Pohjaa se kehu, että hyvä pohja siinä ja jarruputki on vähän heikossa hapessa, siitä se mainitsi, että se kannattaa kyllä vaihtaa. Ja mulla on jarruletkut, mulla on jo mukana, mä kävin tänään hakemaan uudet jarruletkut, ne oli tarkoituskin vaihtaa Repsikan puolelle. Mutta täytynee varmaan sitten se jarruputkikin tuohon toiselle puolelle sit vaihtaa, se on ihan liittimellä helppo sinänsä vaihtaa, että vähän taivuttelua vaan, mutta näin. Ja silleen jarrut toimi hyvin, käsijarru toimi ja näin, että käsijarru toimi paremmin niin kuin toiselta puolelta kuulemma, mutta hyvin piti. Jarrueroa oli 19% etujarruissa, että näin. Mutta tuolta tulee nyt rekka kapealla hiekkatiellä sitä kyytiin, että mä hyppään tänne auton suojaan ja näin, niin sillä lailla. Tässä oli tämänkertainen video. Paina tykkäystä ja paina hypetysnappulaa, jos sulle on ilmestynyt jo hypetysnappula. Joillekin on, joillekin ei. Olen erittäin kiitollinen hypetysnappulan painamisesta. Nähdään ensi videolla. Moi!